yhdellä nuorella naisella tai oikeastaan isolla pienellä tytöllä, niin niillä on tommonen miau. Niin että jos vastattaisiin niinku Miska ja Rontti, niin Rontti on tän tyyppinen, että se vastaisi miau. Ja sitten Miska olisi tämmöinen miau, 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 miau. Eli niillä on kummallakin oma luonteensa. Miska on tää musta, vähän pulleampi kissa, joka niin kuin tytärtäni lainatakseni sanoo aina, se tulee hakemaan paijauksia ja muuta, mutta sitten aina Nökö sanoo, Anna sanoo hänestä, että kuule ei se kissallekaan riitä, että on vaan nätti. Ja sitten Rontti puolestaan on se harmaaruskea kissa, noin nuoret, tai nuo lapset sen tietääkin, niin se on taas semmoinen omien teittensä kulkija. Ja meillä ainakin niin katit tykkää olla Mäntyniemessä, niin ei ole nähtävästi yhtään ikävä kallioon. Kun service pelaa, niin siitä se menee. No, vielä voisin jatkaa. Miten meidän Pentti sitten jaksaa tässä kamppailuaikana? No, soitin Pentille, tai niin kuin me kotiväki sanotaan Penalle, niin soitin just aamulla. Tuntui olevan ihan hyvässä kunnossa, lupas mennä käymään puolestani Nurmijärvellä ja sitten minä vokottelin sitä, että menisitkö vielä ruotsinkielisten tukijoiden taiteilijoiden tilaisuuteen, että siellä on tulossa niin upea ohjelma ja kun minä en ole Helsingissä, niin meikö sinne. Ja tässä nyt sanon sitten julkisesti, että tuntuu innostuneelta, jos sillä aikataulut sopii. Että kyllä me tiedetään, että Halonen vaan valitaan, mutta kyllä se Penaan sen näki leväetteen kanssa töitä tehnyt. Ja minä kysyn viimeisenä kysymyksenä, miten maakunnan nuorten ulosmuuttovirta pitäisi estää tai miten luoda edellytyksiä paluumuuttajille tai yleensä niin kuin nuorten ihmisten elämän turvaaminen? No, eihän sitä ihmisiä eikä yrityksiä pysty väkisin pitämään, niitä pitää niin kuin houkutella.